Nainen kuoli Tampereen keskustassa torstai-iltana, kun mies ampui häntä. Ampuminen tapahtui Tampereen ydinkeskustassa Hämeenkadulla, kun paikalla oli runsaasti ihmisiä. Naisella oli mukanaan lapsi, joka silminnäkijän havaintojen mukaan oli varsin nuori. Lapsi selvisi loukkaantumatta. Poliisi tiedottaa, että mies oli ampunut useita laukauksia ja lähtenyt paikalta pakoon. Iltalehden jututtamien silminnäkijöiden mukaan paikalla ammuttiin 3-5 laukausta. Ville, kuulit 3 laukausta. Mitä sitten tapahtui? Kävelin. Olin matkalla kotia päin Rongankadulle ja sitten kuulin tosiaan ne laukaukset ja sen jälkeen oletettava tekijä kiinnitti vaan huomioon, koska tuli niin semmoisessa tilassa. Hyppäs suoraan taksin etupenkille ja kuljettajakin taas oli siinä ulkopuolella, että sitten jatkoin sitä matkaa. Tulin takaisin, taksi oli häipynyt sillä välillä. Varhain perjantai-aamuna poliisi tiedotti ottaneensa epäilyn tekijän kiinni. Poliisin mukaan tekijä ja uhri tunsivat toisensa ennalta. Tapausta tutkitaan nimikkeillä tappo, ampuma-aserikos ja vaaran aiheuttaminen.